Huoralla on rahaa, mitä hän tarvitsee. Kissa, puhelin, auto, huora. Huora. Huoralla on rahaa, mitä hän tarvitsee. Kissa, puhelin, auto, huora. Huora. Mutta hänellä on kaunis hoikka vaimo ja kissat ovat koulutettuja. Rakastajattaret ovat nuorempia, mutta mikä tätä runkkua vaivaa? Hän ei polta, hän ei juo, hän laulaa karaokea. Kaikki on peitetty suklaalla, mutta mitä varten? Kuka hänen sängyllään taas on? Huora. Huoralla on rahaa, mitä hän tarvitsee. Kissa, puhelin, auto, huora. Huora. Huoralla on rahaa, mitä hän tarvitsee. Kissa, puhelin, auto, huora. Huora. Kissa, ankka, mökki ja huorat. Rina työntää vatsansa leggingseihin. Eilen hän istui pepellä ja vatsa nolona. Joskus roskaväki ei tietenkään ole tyytyväinen, koska todisteiden antamisesta on vain askel eteenpäin. Menneisyys unohtui traktorikuskin penkille. Varaministeri istuu tiukasti valtaistuimella persellään. Saasta on usein paratissa, joten mitä vittu hänen kylpyhuoneessaan on? Huoralla on rahaa, mitä hän tarvitsee. Kissa, puhelin, auto, huora. Huora. Huoralla on rahaa, mitä hän tarvitsee. Kissa, puhelin, auto, huora. Huora. Ja ajan myötä huoraat tulevat älykämiksi. Aika ei säästä huoraa, se vanhenee. Kaikki kissat voivat nyt hyvin. Baba on säästänyt rahaa. Hänelle annetaan nyt kukia kauneushoitolasta. He korvaavat juhlat sillä ja kantavat sen kun joulukuusen menevät kanneisiin hänen kanssaan ja tuskin nöyryttävät häntä. Ja nyt hän elää runsaasti marmeladia, suklaata. Kukaan ei vittu tiennyt ennen Instagram ilmestyi. Huoralla on rahaa ja nyt hän tarvitsee ketä? Vassia.